Namaste. Minä olen Virve Irma Honkanen ja olen kotoisin Oulusta ja työskentelen täällä Intian Delhissä Get Holidays matkatoimistolla, jossa vastaan meidän Suomen markkinoista. Ja ensimmäiseksi haluaisin esitellä meille vähän meidän toimistoa. Eli työskentelen täällä noin 70 hengen kanssa ja meillä on täällä noin 10 henkinen kansainvälinen tiimi. Ensimmäisenä meillä on Luba, joka vastaa meidän Venäjän markkinasta. Sen jälkeen meillä on Rui, joka on kotoisin Portugalista. Ja Ruin vieressä istuu Ashu, joka vastaa siitä, että me pystymme tekemään teille kaikki mahdolliset retket, joita haluatte. Ja täältä löytyy lisää meidän työntekijöitä. He vastaavat esimerkiksi, jos haluatte tulla tänne tekemään häänne Intiaan. Ja täällä on lisää meidän työntekijöitä ja hän vastaa meidän latinan puolesta. Ja tässä on meidän yrityksemme toimitusjohtaja, Same Kalia. Ja nyt lähdetään katsomaan IT-puolta. Eli täältä löytyy meidän IT-tiimi, joka vastaa meidän kaikista markkinoinnista ja muun muassa meidän nettisivuista. Eli täältä löytyy Stride, Manisha. Ja lähdetään eteenpäin. Eli meillä Get Holidaysilla on operatiivinen tiimi, joka vastaa siitä, että kun otatte meiltä retken, kaikki on varattuna teille hyvin. Etukäteen teillä on hotelli, autot ja kaikki Intian sisäiset lentoliput. Ja haluaisin esitellä teille hän vastaa koko operatiivisesta tiimistä, jonka näette täällä. Koko tämä tiimillinen on täynnä henkilöitä, jotka auttavat teitä saamaan parhaan mahdollisen Intian matkan. Ja vielä on yksi asia, jonka haluan näyttää teille. Eli seuraavaksi. Eli jos näette tuolla puistossa, näette siellä autoja. Get Holidaysilla eräänä matkatoimistona on käytössään omat autot, omat omistuksessa olevat autot. Ja sen lisäksi meillä on omat kuljettajat, jotka varmistavat sen, että kun te matkaatte ympäri Intiaa, teillä on varmasti ja luotettavasti aina kuljetus hoidettuna. Kiitoksia ja toivottavasti näemme pian Intiassa. Namaste ja hei hei!